Hei! Kuuluukohan äänet? Nyt olette livessä Vernadan korupajalla. Ja kohta mä kerron teille tarkemmin sitten, että mitä vaiheita minun pajalla korusuunnitteluun kuuluu. Mä voisin kertoa ensin vähän itsestäni. Eli mä oon Anne Vuorela ja olen perustaja ja omistaja tämän Vernadakorun yrityksen omistaja. Ja tänään käydään läpi vähän korun suunnittelun vaiheita, eli vähän näytän mun luonnostelua, sitten kerron, miten se luonnos siirretään tietokoneelle ja sitten katsotaan vielä lopuksi, että hyvin pikaisesti, että miten se koru sitten käytännössä valmistuu. Ja voisin kertoa ensin vähän teille Vernadan historiasta muutamia vaiheita, koska ne myös vaikuttaa tähän korun suunnitteluun, eli Vernada on perustettu 2009 ja sitten vuonna 2011 oikeastaan alkoi tulla sitten ensimmäiset tämmöiset itsesuunnitellut osat ja silloin mä tein puisia laserleikattuja osia, eli siitäkin on jo semmoinen 9 vuotta. Ja sitten samana vuonna loppuvuodesta aloin tehdä jo ensimmäisiä metalliosiakin. Eli silloin mulla oli suomalainen yhteistyökumppani, jonka kautta mä tilasin sitten Aasiasta käytännöstä tämmöisiä tekstirenkaita, eli ensimmäiset tekstielementit. Ja sitten täytyy luntata 2012. Osallistuin tämmöiseen suunnittelukilpailuun, jossa pääsin 10 parhaan joukkoon. Ja siellä tuli jo ensimmäiset ideat näistä laserleikatuista nahkakoruista, mutta materiaali oli silloin vielä tekonahkaa. Ja mä silloin päätin, että mä säästän nämä ideat vielä tulevaisuutta varten, että löydän semmoisen valmistajan, joka pystyy laserilla leikkaamaan sit sellaisia osia, mitä minä haluan käyttää omissa koruissa. Ja siinä korusuunnittelukilpailussa kävi niin, että he vaihtoivat noita kilpailun sääntöjä kesken kilpailun, ja mä päätin, että mä jättäydyn pois siitä kilpailusta ja ilmoitin että mä jätän tämän kesken, ja mun tiedot poistettiin sieltä 10 parhaan listalta ja mä sain pitää ne koruideat itse ja sitten ne jäi tosiaan odottamaan sit muutaman vuoden oman yrityksen käyttöön. Ja sitten näiden metalliosien kanssa, kun ne tuli alkuun sieltä Aasiasta ja käytännössä siis Kiinasta, niin kuin hyvin paljon korumateriaali tulee, niin sitten se laatu ei olekaan aina parasta mahdollista. Et se on hyvin vaihtelevaa ja siellä on pintaongelmia, siellä voi olla ongelmia nikkelin kanssa. Ja niin kävi sitten mullekin ja mä olin hyvin tarkka, mä testasin aina materiaalit, mitä sieltä tuli ja kerran sitten nämä mun omat tekstirenkaat olikin nikkelillisiä. Ja se olikin sitten melkoinen prosessi saada reklamoitua sinne Kiinaan sitten tämä ongelma ja se tuli lopulta mulle tosi kalliiksi. Ja silloin mä päätin, että mä en enää halua teettää näin epävarmassa paikassa näitä mun korun osia. Olin itse asiassa työskennellyt tai ollut yhteistyössä jo monen eri korun osan valmistajan kanssa, mutta sitten päätin, että nyt riittää. Mä haluan semmoisen luotettavan valmistajan yhteistyökumppaniksi ja sitten aloin googlettaa käytännössä oikein
pitkään ja hartaasti etsin semmoista valmistajaa, jonka laatu mä oikeasti voin luottaa ja joka on kestävää ja pintakestävää näissä metalliosissa siis. Ja lopulta löysin ihanan eurooppalaisen kumppanin ja mä oon tosi, tosi iloinen siitä. Noin, olikohan se 2014-2015 siinä kieppeillä sitten aloin teettää näitä eurooppalaisen valmistajan kanssa yhteistyössä näitä mun metalliosia. Ja on ollut tosi tyytyväinen ja nämä on semmoisia, sanotaanko vielä yrityssalaisuuksina pidän tällä hetkellä, koska näitä samoja osia ei vielä hirveän paljon esimerkiksi suomalaisilta koruvalmistajilta löydy, niin tavallaan siinä on jonkinlainen ehkä etulyöntiasema tai kilpailuetu, minkä mä haluan pitää. Ja on tavallaan niin kuin jokainen yrittäjä haluaa pitää semmoisen oman juttunsa, niin tämä on ollut semmoinen, minkä tiedon päällä mä vielä toistaiseksi istun. Mutta Googlella löytyy. Ja mä kurkkaan vähän, mitä onko siellä tullut kysymyksiä tässä samalla. Mä innostun täällä puhumaan itse, niin katsotaas. Joo, ei vissiin ole vielä tullut kysymyksiä, mutta kysykää, jos tulee jotakin mieleen, koska mä pääsen tässä vauhtiin, niin mä en välttämättä sitten hoksaa kertoa kaikkia asioita. Me voitaisiin vähän kurkata tuonne koneelle seuraavaksi, eli tuossa oli pienesti sitä historiaa, ja mä koitan nyt sitten kääntää tämän kameran toisinpäin, että nähdään tuonne koneelle tuolta. Ja tässä on nyt tämmöinen hyvin yksinkertainen tai tämmöinen perinteinen koruelementti. Mä vähän nostan kuvaa. Eli tämä Infinity on semmoinen osa, mitä koruissa on paljon käytetty. Ja mä halusin tavallaan, se idea on minusta hyvin kaunis, tämä tämmöinen iäisyys- ja äärettömyysmerkki. Että mä halusin semmoisen symbolin omaan korumalliin. Mutta ne on hyvin tavallisia, kaikki hyvin tämmöisiä samanlaisia, tämän kahdeksikon muotoisia. Ja mietin, että miten mä voisin tehdä siitä sitten omanlaisen. Ja en halunnut, että se on ihan perinteinen, mutta kuitenkin pitää olla tunnistettava tämä kahdeksikon muoto. Ja sen pitäisi sopia 5 mm nahkanauhalle. Mä käytän paljon nahkanauhoja, mutta ne on yleensä 5-10 milliä, 20 milliä, 30 milliä leveitä nauhoja. Ja sitten haluan, että se sama osa toimisi monessa eri korumallissa. Ja sitten sen pitäisi toimia myös miesten koruissa, että sen pitäisi olla vähän semmoinen unisex-tyylinen. Ja sitten katsotaan, jos mä saan tätä vähän lähemmäksi tätä kameraa tonne. Taitaa olla vähän vinossa, mutta toivottavasti ei haittaa. Saako selvää? Kurkkaan tästä vähän noita kommentteja. Ihana Annina, kiitos. No niin, eli siellä on nyt tommonen mun idea siitä Infinity-korun osasta, eli se on kahdeksikon muotoinen, mutta tommonen kulmikkaampi, eli sopii myös miesten koruihin. Sitten siellä on toi nahkanauhan leveys merkitty. Mä halusin, että se tavallaan pujotetaan sieltä korun osan läpi. Ja sitten mä oon piirtänyt tämän metalliosan ylhäältä päin ja sivusta päin. Ja tavallaan tämä on tämmöinen sotilasperspektiivityyli. Olisi pitänyt vielä kolmannelta sivulta, eli lyhyeltä sivulta tehdä mallinnos, mutta se on mulla jäänyt pois tästä. Ja sitten tuossa vieressä on se korun osa tavallaan niin kuin minun osalta valmiina piirrettynä. Ja tämän jälkeen sitten mä toimitan aina osat alihankkijalle, eli tälle metalliosien valmistajalle, joka sitten tekee siitä 3D-mallinnoksen ja toimittaa kuvaa mulle hyväksyttäväksi.
Ja sen jälkeen minä joko hyväksyn tai hylkään, sitä saatan korjatakin siinä vaiheessa, niin sitä sitten vähän pallotellaan. Ja sitten semmoinen 3-4 viikkoa menee ennen kuin mä saan sitten tämän metalliosan itselleni. Jos korjaan tätä kameraa hieman, on vähän huono teline. Sitten tässä alla niin on nahkaosa. Eli nyt kun mulla on myös näitä laserleikattuja nahkaosia käytössä, ne tuli siinä 2016 mun valikoimiin. Eli mä löysin semmoisen alihankkeen, joka pystyy leikkaamaan tosi laadukkaasti nahkasta korun osia. Ja nämä molemmat valmistajat on ulkomaalaisia ja se on tietysti se, mikä minua vähän harmittaa. Eli haluaisin kyllä niin kuin mieluummin tehdä yhteistyötä suomalaisten valmistajien kanssa, mutta näitä metalliosia ei mun tietääkseni valmisteta tällä tavalla Suomessa laisinkaan. Ja sitten taas tämä laserleikattu nahka, niin on tutustunut joihinkin alihankkijoihin, mutta vielä en ole löytänyt semmoista leikkaajaa, joka tekisi sitten niin kuin yhtä hyvää jälkeä kuin sitten tämä nykyinen. Mutta koko ajan laatu kehittyy ja tekniikat kehittyy ja koneet ja ammattitaito myös täällä Suomessa. Ja sitten varmasti löytyy sitten jossain vaiheessa kotimainen valmistaja ja sitten saa myös niin kotimaisen nahkan siihen, koska nyt tämä nahka tulee myös sitten tältä samalta firmalta, joka leikkaa tuon laseroinnin. Ja tässä niin kuin on hyvin yksinkertainen tuo suorakaiteen muotoinen nahkaosa, ja tuon pystyisi leikkaamaan ihan helposti käsinkin, mutta tässä on se, että just tietyn mittaisena nämä osat sopii hyvin yhteen. Eli tuo nahkaosan pitää olla just oikein mittainen, tämä metalli, että ne sopii metalliosan kanssa yhteen. Ja tuossa on sitten tavallaan vähän näytetty, mitenkä nuo viillot, mitkä tässä nahkanauhassa on, niin pujotetaan sitten tuolta metalliosan läpi. Tuossa se itse asiassa se grafiikka nyt on tuossa mustan osan päällä, että ei ihan näy, että nämä soirot tässä keskellä menee sieltä välistä. Ja itse asiassa tästä nahkaosasta leikataan tuo keskiosa poikki, että ne nauhat voi pujottaa tuolta. Mutta tämä on aika tarkkaa tämmöistä koneella suunnittelua ja mitoittamista ennen kuin koru saadaan ihan valmiiksi asti. Ja tässä on noin magneettilukot mallina sitten molemmissa päissä. Eli mä käytän aika paljon näissä nahkarannekoruissa näitä magneettilukkoja. Sitten me kelaan vähän ylöspäin. Eli tämän näköinen se koru on sitten valmiina. Eli mulla on siitä ruskea ja musta versio. Ja mä hyppäsin näköjään yhden vaiheen yli, eli hyvättiin suoraan tänne koneelle, mutta ihan ensin mä itse asiassa suunnittelen näitä ja luonnostelen näitä käsin. Eli pyöräytetäänpäs kameraa, katsotaan noin. Ja mä näytän muutamia mun luonnoksia. Mulla on itse asiassa luonnoskirjoja paljonkin ja on aika paljon niistä luonnoksista jää ihan vaan tonne paperille. Ja tuossa on yksi melko lailla samaan aikaan kuin se Infinity-osa, niin suunniteltu tämmöinen siipiosa. Ja mulla pitäisi olla täällä pöydälläkin jossain valmiina, eli sitten siitä tuli lopulta tällainen. Eli tämmöinen kaksipuoleinen siipiriipus. Ja siinä on sitten kristallille tommonen kolo, eli se kristalli liimataan tuohon. Mä voin näyttää jossain vaiheessa siitäkin sitten sen ihan lopullisen valmiin osaa. Mutta mulla nämä luonnokset on usein tämmöisiä irtolippulappuja. Ja mä koitan kerätä niitä sitten talteen tonne luonnoskirjaan. Täällä on yksi tämmöinen valtava paksu
paksu opus, jossa on, onkohan täällä päivämäärää, 2016 aloitettu ja viime vuonna lopetettu, melkein täynnä, täällä on muutama tyhjä sivu. Katsotaan, löydänkö mä täältä ton Infinity-osan. Täällä on paljon kaikenlaista, mutta katsotaan, tuolla on tuo alkuperäinen luonnos siitä Infinity-osasta. Ja tässä luonnosteluvaiheessa mä usein itse asiassa mietin jo, että minkälaisia koruja oikeasti siitä osasta sitten tulee. Täällä nyt on, tämäkin on mulla tällä hetkellä metalliosana, mutta tuolla oli toi Infinity. Tuossa on niinku yhdistettynä kaulakoruksi. Tuolla on itse asiassa tämä sama, mikä äsken näkyy kuvassa valmiina. Tämmöisiä hyvin sekalaisia piirroksia, mutta mä jotenkin, mulle toi käsiluonnostelu on tärkeetä ja tuota, et saa, siinä pystyy niinku antaa se ajatuksen lentää ja tuota, sitä ei koskaan tiedä, mistä ne ideat sitten lopulta aina syntyy. Et mä tuota, paljon niin kun käytän jotakin ihan kasvien muotojakin luonnoksien ideoiden pohjana. Tai sitten näistä metalliosista ja nahkaosista ja tavallaan, kun niitä pääsee testaamaan yhteen, niin sitten alkaa löytyä niinku semmoisia uusia, että hei, nämä toimiikin vielä näinkin. Ja näin niinku alun perin, kun on jotakin osaa suunnitellut, niin en ollut hoksannutkaan, että hei, tästä voisi tehdä tämmöisenkin. Mutta on tosi mielenkiintoista se, sitten kun saa sen ensimmäistä kertaa sen uuden osan niinku käsiinsä, että mitä kaikkea siitä sitten lopulta syntyy. Ja tuota, tuossa oli itse asiassa toi siipiriipuksen 3D-mallinnos, mikä tuli sitten sieltä valmistajalta. Ja nyt mä kurkkaan taas vähän näitä kysymyksiä. Kiitos, ihania viestejä. Kiitos, Sanna. Kiitos, Outi. On näköjään käsi tuolla kameran edessä. Kiitos, Kirsti. Just ihan hetki ennen liveä päätin, että vaihdan vähän näyttävämmät korvikset. Näitä on pari kappaletta vielä verkkokaupassa. Sitten mä näytän vielä täältä pari muuta luonnosjuttua tältä koneelta, elikkä katsotaan toi käännös, noin, elikkä tässä on muutamia muita korumalleja sitten valmiina, mitä mä oon tästä Infinity-osasta sitten tehnyt, elikkä on tommonen kapeampi käsikorumalli, kieputettava, sitten on korvikset, joissa on poronnahka, tommonen poronnahkatupsu, ja sitten tuommoinen kaulakoru, vähän huonosti näköjään näkyy, voin näyttää myöhemmin tuolta ihan ne varsinaiset kappaleet. Ja sitten on avainkoru myös, eli tällä tavalla kiinnitetty. Sitten näytän vähän toisesta metalliosasta ja sit siihen liittyvistä nahkaosista. Katsotaan, mä vähän zoomaan tätä. Elikkä on tämmönen, tänään olen kiitollinen korun osa, joka mulla on ollut pitkään mallistossa. Ja hyvin yksinkertainen tämmönen malli, mistä nahkaosa, tämmönen 30 milliä oleva nahkaosa pujotetaan tämän metallihelan läpi. Ja käytännössä siitä tulee tämmönen leveä nahkarannekoru, mutta sitten siitä pystyy tekemään paljon muutakin, eli mä oon suunnitellut sitä osaa varten tämmöisen perhosnahkaosan. Ja koska tuo aukko tuossa kiitollinen helassa on 30 milliä ja toi perhososa on 5 senttiä suurin piirtein korkea, niin sehän ei mitenkään mahdu niin kun menemään tuolta reiästä läpi, joten
joten keksin tämän, että mun pitää halkaista nämä osat kahteen osaan ja pujottaa ne vuorotellen. Eli ensin tämä siipien yläosa pujotetaan läpi täältä kiitolin osasta ja sitten tämä alaosa. Ja sitten nuo renkaat tulee tänne kiinnitystä varten. Sitten tänne tulee vielä semmoinen sydänriipus tänne kaulakoruun. Niin saa sitten myös tämmöistä vähän romanttisempaa tyyliä tästä osasta. Sitten tässä on vähän uudempi malli, eli sama metalliosa, mutta sitten siihen on suunniteltu tämmöinen avaimenperä, eli tämä pyöreä osa on avaimenperärengas. Ja sitten tämä on niin kuin laserleikattua nahkaa taas. Siinä on tuommoinen aukko, eli tämä on helppo tämä avaimenperä ripustaa johonkin roikkumaan. Ja myös tässä piti sitten halkaista tämä nahkaosa ja sitten se liimatankki tavallaan tuolla helan sisällä yhteen, että se pysyy kasassa. Ja toi osa tuossa, tuommoinen musta, on tuommoinen pieni tukikappale tuonne väliin, että tuo rengas pysyy tuossa kohti. Tässä itse asiassa sattui niin, että tuli pieni mittavirhe, jonka takia tuo paikkapala tuolla tarvitaan. Eli en ollut mitannut oikein tätä väliä, ja sen olisi pitänyt olla se 30 milliä miinus tämän, vähennettynä tämän avaimenperärenkaan koko, mutta olinkin tehnyt vähän isomman tilan sille avaimenperärenkaalle, jolloin se pitää tukea tuolla nahkapalalla, että se pysyy kuitenkin tuossa oikealla paikalla. Tai mä en halunnut, että se heiluu irtonaisena siinä. Siellä Heli kommentoi, että hänelläkin on kiitollinen koru. Sitten mennäänpäs tuonne mun korupajan puolelle. Mä otan tästä, katsotaan, vaihdetaan suuntaa kameralla. Eli nappaan teidät mukaan hupsista. Ja ehkä voin tässä välissä näyttää vähän täältä korupajalta, miltä täällä muuten näyttää. Mulla on pieni myymälä tässä korupajan yhteydessä. Eli tämä paikka on Mustasaaressa Vaasan lähellä ja kylä on Helsingby, eli tämmöinen pieni ruotsinkielinen kylä. Täältä näkyy, tässä on itse asiassa... Nyt ei näy kaulakoruna tätä perhos, paitsi tuommoinen lyhyempi kaulakorumalli, mutta sama idea itse asiassa tuossakin, että mitenkä pujotettiin ne osat ja samaten toi käsikorumalli. Ja sitten täällä on muita. Suurin osa on tosiaan nahkan ja metallin yhdistelmää. Sitten muutamia tuommoisia, missä on tuommoista puuta tai vaneriaa myös. Tämmönen pieni puoti. No niin, mennäänpäs tonne. Tämän mä näytän teille. Mulla on siis kassaholvi täällä. Se on tää on entinen pankki. Ja täällä on sitten varsinainen korupajan puoli. Eli siellä on kamerajalusta odottamassa valmiina. Ja sit mulla on tommonen pieni kuvausstudio tässä. Näköjään mulla on jäänyt valot päälle, eli mä käytän tommosia kirkasvalo, eli terapialamppuja, mistä saa hyvin tommosen luonnollisen valon, niin käytän niitä kuvissa. Sitten täällä on paljon laatikoita, täällä on puuhelmiä. Täällä on itse asiassa mun liimauspiste. Paljon työkaluja ja kaikkea rojua, mutta tärkeintä tässä liimauspisteessä on tämä, eli käryimuri. Se laite itse asiassa tuolla pöydän alla ja se imee noi kaikki liimahuurut, lakkahuurut, semmoiset, se on terveyden kannalta tosi tärkeää, että ei hengittele itse niitä. Ja sitten mä laitan kameran tänne
taas vaihdetaan suuntaa. No niin. Täällä. Elikkä. Mitäs näytän nyt? No osat. Elikkä tässä on nyt ruskeena se äskeinen nahkaosa. Ja tässä on tosiaan puuttuu se viilto, mikä pitäisi olla tuossa keskellä. Elikkä se oli alun perin tipahtanut sieltä tiedostosta. Ja silloin mun pitää se nyt ihan pihdeillä katkaista tuosta keskeltä. Se ei ole vaikea vaihe. Ja siis tämän ihan yhtä hyvin voisin leikata käsinkin, mutta koska minulla nyt on tämmöinen hyvä yhteistyökumppani, niin minä käytän sitä. Ja se on sitten tietysti omista käsistä muutama työvaihe pois. Yhteistyökumppaneita. Sitten mulla on tämä metalliosa, eli katsotaan lähemmäs kameraa, se ei tajua ole ihan tarkka. Niin mä pujotan sen tänne. Katsotaan, saanko mä sen näkymään tuolla kuvassa. Aha. Vaikea tehdä vähän näin väärinpäin. No niin, elikkä noin. Nyt se on siellä paikoillaan, mutta sehän ei ihan tämmöisenään pysy siinä. Elikkä mulla on sitten tämmönen pieni nahkanpala. Se on ylijäämänahkaa. Ja mä liimaan sen tänne kääntöpuolelle. Elikkä tänne väliin. Silloin se pysyy paikallaan. Ihan mulla ei oikein ihan tämä pöytä näy. Katsotaan, saanko mä säädettyä. Ei oikein vieläkään. Kamera on liian korkealla. Mutta mä koitan nostaa. Elikkä sitten liimataan tämä osa tuonne koruun. Käytän tämmöistä hyvin juoksevaa, kovaa liimaa. Semmoista, mitä esimerkiksi suutarit käyttää. Toi on kans ollut tosi hyvä. Ne ei aina... Se on siellä. Ei aina alkuun oli tosi vaikea löytää semmoista sopivaa, kestävää liimaa, mutta onneksi on löytänyt. Ja senkin on oppinut, että erilaiset liimat käy eri tarkoituksiin. Eli sitten välillä tarvii semmoista joustavampaa liimaa ja välillä tarvii semmoista kovapitoista liimaa. Mulla on myös semmoista metalliliimaa, jota en ole vielä tohtinut kokeilla, että millä pystyisi metalliosia liimaamaan yhteen, mutta ehkä myöhemmin voin kokeilla sitäkin. Sitten tarvitaan enää magneettilukko tähän. Tämä on nyt niin simppeli kuin voi olla. Tai itse asiassa tässä vaiheessa oikeasti mä mitoitan korun. Elikkä mulla on sentin välein menee tämmöiset yhdellä kieputuksella olevat korut. Tässä vaiheessa mä leikkaisin ylimääräiset pois tästä näin sen mukaan, että mikä koko mulla tilataan. Mutta nyt mä laittasin. Tämä nahkanauha on usein sen verran paksua, että se ei suoraan mahdu tuohon lukkoon. Eli tarvii sitten vähän niin kuin päistä pihdeillä nipistellä vähän litteämmäksi nahkanauhaan. Tiedä, näkyykö se. Elikkä noin. Ja nyt mä en oikeasti liimaa sitä, koska luultavasti tullaan tilaamaan vähän lyhyempi koru kuin mitä tämä on. Niin nyt mä vaan malliksi laitan tuon lukon tänne paikoilleen. Eli nyt tästä tuli aika iso, mutta on asiakkailla erikokoisia ranteita. Eli mulla korujen valikoima menee tai koko luokitus menee suurin piirtein XS:stä XXXL:ään. Ne on niin kuin suoraan melkein kaikista rannekoruista valittavina. Mutta sitten
kaikista malleista ei ihan isoimpia kokoja tai pienimpiä pysty tekemään. Se riippuu aina vähän siitä mallista. Ja sitten taas, jos se koko luokitus ei riitä, niin mittatilauksena pystyy tekemään vielä pienempiä tai sitten vielä isompia. Varsinkin siitä nauhasta, mikä on metritavarana, niin sitä on helposti tehdä vaikka miten pitkiä. Ja olen tehnyt niin kuin käsikorua, siis nilkkakoruksi joillekin asiakkaille, että sitten tarvii vähän pitempää sitä varten. Mutta joo, tämä on suurin piirtein valmis, liimaamatta, mutta valmis. Kerran olen yrittänyt asiakkaalle myydä korun, jota ei ollut liimattu, koska olin unohtanut. Mutta onneksi se huomattiin heti siinä kokeiluvaiheessa, sovitusvaiheessa. Sitten mä näytän muutaman mallin tuosta Infinity-osasta. Eli tässä on tämmöinen korvis, mikä on tehty myös. Tämä on vaan mallikappale, mutta kotimainen poronnahka on tässäkin. Ja sitten on se Infinity ja sitten on tappiosalla oleva korvis. Ja sitten täällä on toisenlaista korua varten tämmöinen yhdistelmä, missä on aika montakin osaa. Eli siinä on nauhan päät, mihinkä nahkanauha liimataan. Sitten on tämmöisiä metallilenkkejä, eli välirenkaita erilaisia, eri vahvuisia, lukko ja sitten taas nauhan päätä toisessakin päässä. Ja tässä on itse asiassa korkkinauha, että tämä ei olekaan nahkaa, tämä on vähän jäykempää, mutta voisi liimata tämän osan. Mulla ei nyt suoraan ole tätä korua Vernadan valikoimissa, mutta voisi olla esimerkiksi joku tämmöinen. No nyt kun sitä en liimaa, niin se ei pysy siinä, mutta malliksi, että voisi olla vaikka tämmöinen. No niin, nyt on jo aika tämmöinen ehkä pikainen läpikäynti näistä korusuunnittelun vaiheista. Ehkä vähän sekainen, antakaa anteeksi, olen ensimmäistä kertaa asialla. Katsomme vähän, onko tullut minkälaisia viestejä. Kiitos viesteistä, ihana Sari, kiitos. Ja Annika. Ja Outi, kiitos. Kiva, kun olette seuraamassa. Sitten minun pitää hakea mun lumppilappu. Mitä minun pitikään sanoa? Palataan tuonne työpisteelle. Mutta Vernadan koru ihan pystyy tilaamaan tuolta verkkokaupasta vernada-puoti.fi. Ja siellä on aika valtava koruvalikoima ja nyt on aika kivoja muutamia tarjouksia siellä ja sitten semmoisia kaupan päällisiä nyt kässämessujen ajan. Ja näköjään mä oon kertonut teille kaikki mitä pitikin. Eli haluan toivottaa teille ihania messuja ja tehkää hyviä löytöjä. Täällä on niin ihania paljon tuotteita, että kannattaa katsella huolella ja tehdä niitä löytöjä ja ehkä kertoa vähän kavereillekin, että mitä täältä messuilta löytyy. Kiitos Outi. Ja nähdään virtuaalimessuilla ja tervetuloa käymään Vernadan puodissa myös. Kiitos. Hei hei.